Putinin Venäjän sotaponnisteluihin, niin silloin on olemassa nykylainsäädäntö, jonka nojalla voidaan maanpetoksen tai terrorismirikoksen nojalla kansalaisuus poistaa. Alex on kannattanut tätä takautuvaa poistoa. Mä olen aika yllättynyt tästä. ja Voisit kertoa ehkä, että millä ukaisilla poistaisit tämän kansalaisuuden takautuvasti? Kiitos, niin toimitaan Venäjällä, mutta ei, ei Suomessa, Alexander, joka on joo, Ihan lyhyen kaavan mukaan. Siis ensimmäinen on se, että... Venäjän kaksoiskansalaisuus on meille tällä hetkellä turvallisuusriski johtuen siitä, että Putin käyttää sitä aseena. Hän on varannut itselleen oikeuden iskeä maahan sillä verukkeella, jos Venäjän kansalaisia maassa asuu. Toinen huomio on se, että ei missään nimessä pidä tästä asiasta syyttää Suomen Venäjän kaksoiskansalaisia. Heillä ei ole tässä osaa eikä arpaa. Putin on se, joka tämän tilanteen on aiheuttanut, joten käyttäytykäämme kunniakkaasti kaikkia Suomen venäläisiä kak, kaksoiskansalaisia kohtaan, koska he ovat suomalaisia. Siinä missä, siinä, missä mekin poistaisit. olemme. Kolme, vastavuoroisuus, sitä tällä hetkellä ajetaan. Neljä, me ollaan tilanteessa, jossa tulevia Venäjän kaksoiskansalaisuuksia ei poisteta. Ja viisi, sanoin, että tästä pitää olla valmius keskustella. Et Hyvin ymmärtänyt. Sanoin, sanoin, sanoin. Ja sen lisäksi... Meidän pitää ymmärtää se, että se tulee olemaan, kuten Oli sanoi, hyvinkin vaikeaa. Olen keskustellut sellaisten venäläisten kansalaisten, kaksoiskansalaisten kanssa, jotka yrittäneet päästä eroon kansalaisuudestaan, ja se on lähestulkoon mahdotonta. Mutta sanoin, että tästäkin pitää voida tarpeen tullen keskustella. En sanonut, että se poistetaan takautumasta. Oliko virhe? Sori siitä. Kiitos. Jutta Urpilainen lyhy. Are you listening? Damn.